Kaikki maitopurkki täällä terve, laitan toi vähän paremmin tosta ottakaa. Niin, tässä videossahan me avataan 10 Shining Fates boosteria. Tää on tällä hetkellä vähän isompi availu, koska yleensä pakko mennä, että nää on vähän pienempiä nää availut. Tällä kertaa lähdetäänkin sitten vähän isommille jutuille avaamaan ja ottakaa tosiaan sekunti. Nyt avataan ensimmäisenä. Aloitetaan vaikka Charizardista. Video. Lomaat jouluaattona. Käyttikö kivoja lahjoja ja muuta. Tässä mä sitten toi. Otetaan täällä kortit pois ja aletaan. Siitä koodi. Nopeimmat hakee. 3 eteen ja avataan eka pakka. Vesienergia, Kukka, Hedwig. En tiedä, onkohan se myös rustettu sitten se Sportti, kiva. Kaknea, Shinx, Nikit, Rowlet, Buizel, Spinarak, Manaphy ja siinä oli meidän eka pakka. Ei tullut ekasta päästä mitään, mutta ei haittaa. Ja mä avasin siis sen takia tän tolleen, koska mä rakastan miltä nämä pakat näyttää, niin mä haluan säästää noin muovit noista. Älkää kysytä miksi. Mä avasin myös vähän tämmösiä harvinaisempia pakkoja, mistä ei kyllä tullut mitään, koska ei niistä voi edes tulla. Mutta joo. Seuraava pakka sitten käsiin. No sehän jos, no niin. Se pakkaa jos nyt kaikki on pilailla, ei voi enää pitää tätä liveä. Se pakkaa jos. Ostokoodi, oottaa. Osto. Ja lehti, energia, Elgos. Siis tästä voi tulla heti samat. Heti samat. No, eri kohdassa vaan pari. Rapinch. Eiks nyt voi tulla reverse? Nyt tulee reverse. Team Yellowtover ja Decidueye Holo. Aika nätin näköinen. Pakko myöntää, että aika nätin näköinen. Siinä on meidän eka... No niin sanotusti, kyllä toi on veto. Kyllä toi lasketaan vetoksi. Mä laitan vedot tähän. Mä en oo nopeasti sliivit. Mä en muista enää, että mitä nää oli, mutta nää on tosi hyviä sliivit. Meidän eka veto. Lasketaan kyllä toi teoriassa vetoksi. Jätetään se sinne ottamaan. Jos onni tulisi vielä hyvin käymään. Onni tulee käymään meille. Tuo meille vähän onnen mukana. No. 3 boosteri, eli tämän jälkeen on vielä 7 boosterin jäljellä. Turha pelata sitä, ettei tuu vetoja, koska se ihan varmasti tulee vetoja. 10 boosteri. 8 jäljellä. Tai 8 just avataan ja me ollaan jo saatu 1 holo ja ei muuta, mutta sekin on tässä ei mene muovi huonoksi. Mä tykkään näistä muoveista tosi paljon, mä säilytän nää. Hitto. Tiukassa. No siinä on musta koodi, ainakin näitte siinä. Eiku noissa, niin mun ei tarvitse varoa enää sitä koodia, koska näissähän se on aina sama. Energialla aloitetaan. Apina. Päästää kilpi 3 kertaa. Rotom. EV. Gossifleur. Jytle. Morpoko. Kaknea. Volcanion ja Manaphy taas. Okei, ei oo vielä tullut niitä hirveän hyviä vetoja. Esim. Jotain Shiny V:tä, mitä mä haluaisin ehkä eniten. Mut tää sentään on jo tullut. No sitten lopussa vielä näyttää nää vedot, mitä saa. Jos tulee vielä jotain vetoja. Otetaan koodi tuolta siitä, että tämä on koodi. Ja täällä on jotain, mä tietenkin spoilasin sen itselleni. Tai ehkä on. Tuntuu
tuntuu siltä. Tässä on jotain, mä tunnen sen, vaikka mä en kattonut kohdin. Vesi, apina, tropius, rotom. Siis tässä on hirveän paljon eri kortteja. Rapu, Janma, Jinx, Rowlet, Balgai ja... Pokekid! Okei, tällä vielä on arvoa. Oottakaa, tää on todella nätti. Tää on musta todella nätti traineri. Okei, Pokekid. Mä tiesin, että tällä vielä on jotain arvoa. Okei. Kova, en oo saanut trainereita sitten vähän aikaa. Tässä on mun lempparitreeneri, jos nyt se Balgai. Siis tämmösenä kunnon, siis tää tommosena kunnon. Niin ois kiva. Sitten lähtee taas charria. Mä tunnen, että tästä tulee jotain, koska tää on tosi painava. Sitä hittoa. Ja... Otukaapas. 4 taakse. Tästä joku... Pikkushine. Mä haluan pikkushine. Meillä on tän jälkeen vielä niinku... 5 pakkaa jäljellä jo. Cramorantti. Teamjöltover. Twakki. Horsi. Chewtle. Kufant. Morpeko. Janma. Ditto Shiny VMAX. Toi on hullu. Ja Celebi peruskortti. Mitä? Ditto Shiny VMAX. Siis tää oli oikeesti yksi mun lempparikortista koko tästä setistä. Meillä on 3 pullia. Meillä on nyt 3 pullia ja puolet pakoista vedetty. On 2 oikeita niinku pullia. Ja puolet pakoista otettu. Toho. Mitä tää tuuri on? Meillä on todella hyvä tuuri. Nyt tulee tulispa tuplapulli. Mä tunsin, että se on painava ja se tuli Ditto VMAX. Yhdellä tutulta pitäisi tavata vielä se Ditto Shiny V. Niin se ois kova vielä tonkaan. Niin tossa on koodi. Ihan sama. Näissä ei näytetä, että onko se hyvä vai huono. 3, 4 ja vikakortti on PSA 10. Näyttää aika päältä. Psyykkinen. Rusted Sword. Nyt mulla on Sword and Shield. Rotom. Eldegoss. Trapinch. Shinx. Rowlet. Oho, tuolla on vielä jotain takana. EV. Morpeko. Decidueye. Reverse. Ja Indeedee V. Okei, pakko myöntää, että tää V on jopa ihan hienon näköinen. Laitetaan se sleeveihin. Pistetään kortti suojii ja laitetaan se tonne vielä noitten kanssa. Noin. Mitä meidän vedot on? Meidän vedot on ihan hulluja. No niin, tää pakka meni rikki. Jees. Tietenkin se meni rikki. Siitä. Toi pois. Eiku. 4 eteen. Ei siellä ole mitään. Tässä pakassa tulee jotain, mä tunnes. Dark Energy, Tropius, Rotom. Tässä on vissiin paljon eri noita peruskortteja. Shieldi, EV, Gossifleur, Janma, Snom, Kufant, Indeedee, Pikkushiny ja Cramorant VMAX. Aika hienon näköinen. Mutta mä rakastan näitä pikkushineja. Mulla on vielä mahdollisuus saada 3, mutta tuskin saa. On kyllä nätti. Indeedee V ja Indeedee pikkushine. Tyypit. Meillä on 5 vetoa. Jos lasketaan holo, niin meillä on 6 vetoa. Ja toi pakka oli tuplapulli. Mä näin tämmöiseksi kasaksi. Mä sitten vielä lopussa näytän, että mitä saatiin. Ihan hyvää kamaa jo tullut. 5 vetoa plus holo. Yllättävää, että holoja on tullut vähemmän kuin vetoja. Vaikka holoja itse asiassa se on outoa, mutta holoja on paljon harvinaisempaa saada. En tiedä, ainakin mulla. Mä saan vähemmän holoja kuin vetoja. No niin, ja täällä pakka menee nyt rikki. No vahingossa ehkä näin tulee jotain mustaa, mutta toivotaan vaan, että se oli koodi. Tai no, ehkä ei edes toivota, koska voi tulla jotain hyvää, jos siellä on vähän mustaa. Noin. Kivi. Trapius taas. Balgai, kiitos. Rustusford 2 treeneri. Buisel, Nikit, Kaknea, Kufant, EV, Luxray, Reverse ja Creedent V.
Hyvä, hyvä. Siis meillä on 6 pullia plus V. 6 pullia plus holo siis. Meillä on 2 charrua jäljellä. Ja tää on painavampi. Tää. Joten mä avaan tän toisen ekana. Ja tässä näkyy, että tää on vissiin vähän huonosti paketoitu. Tästä tulee aika lyhyt video. Avataan 10 pakkaa. Siis mä arvelen, että tuolla Ditto VMAXilla vielä on ehkä jotain pientä arvoakin. Ottakaa toi tosta, en anna kaikkia. En tiedä miksi. 4 eteen. Tulis semmonen kultamusta kortti, mä en muista enää mikä se oli. Yksi joku eteen tosiaan, en muista. Rusted Sword, Luxio, Balgai, Janma, Morpeko, siellä näkyy jotain, mä vahingossa ehkä näkyy Chevsle, EV, Horsi, Yveltal, Amazing Re ja Manaphy. Miksi mä saan koko ajan pelkkää Manaphyä? Tekis mieli repiä tai kortti, mutta mä en oo semmonen tyyppi. Yveltal. Vielä ne 2, niin sitten olisi kaikki 3. On kyllä nätti. On nätti. Sinne pullikasa ja vikapakka. Nyt tästä tulee charru. Ei tuu charru, mutta mä sanon, että sieltä tulee. No niin, se meni. Toi on huono tapa olla pakka. Kerron ihan omasta kokemuksesta. Hulluja kortteja. Otan tää nyt vähän hitaammin. Okei. Sähkö, Rotom, Cramorant, Team Yell, Morpeko, Kaknea, Spinarak, Tutle, Kufant, Coffee Reverse ja Celebi. Okei, siitä ei tule enää mitään. Mutta sitten nämä meidän vedot. On ekana tää tietenkin tää holo, mikä ei ole niin hullu veto. Yveltal Amazing Rare. Trident V. Cramorant VMAX. Ditto Shiny VMAX. Indeedee Pikku Shiny. Indeedee V. Ja Pokekid. Mut joo, tää video taisi nyt olla tässä. Kiitos kun katsoitte. Harmi, ettei saatu pidettyä sitä livenä, mutta kun 50 tilaajaa tulee jotenkin ehkä joskus täyteen, niin mä lupaan, että mä pidän silloin liven jostain. Ehkä Pokekarttiavauksesta, ehkä pelaamisesta, en vielä tiedä mistä. Mutta joo, tää taisi nyt tällä kertaa olla tässä, ja moikkeli moi!